Hei, Johanna täällä taas, ja minulla on jälleen hyviä uutisia. Oletko jo kuullut? Temu antaa ilmaisia tuotteita asiakkaille Suomesta. Eivät AliExpress eikä paikalliset verkkokaupat kuten Amazon tee tällaista. Kyllä, tämä ei ole vitsi. Aluksi minäkin epäilin, mutta päätin kokeilla itse, ja tiedätkö mitä? Tämä todella toimii. Kerron nyt lisää yksityiskohtia. Siirry tämän videon kuvauksessa olevan linkin kautta tai avaa Temu-sovellus, jos se on jo asennettuna. Kirjoita hakukenttään kuponkikoodi, se näkyy edessäsi näytöllä ja löytyy myös videon kuvauksesta. Järjestelmä ohjaa sinut värikkäälle sivulle, jossa on hauska animaatio. Siellä kaikki näyttää upealta ja jännittävältä. Pyörä pyörii tai munat rikkoutuvat ja voit voittaa lahjoja. Ja nyt vielä mielenkiintoisempaa. Joskus Temu antaa mahdollisuuden kokeilla onnea uudelleen ja voittaa lisää ilmaisia tuotteita. Aina ei onnista ensimmäisellä kerralla, mutta kokeilla kannattaa ehdottomasti. Se on mukava bonus jo taattujen lahjojen lisäksi. Mitä seuraavaksi? Saat listan saatavilla olevista ilmaisista tuotteista. Valitse niistä itsellesi sopivat ja lisää ne ostoskoriin. Voit valita jotain itsellesi tai mukavan yllätyksen läheisillesi. Muistutan, että ilmaisten lahjojen lunastaminen on todella helppoa. Siirry linkin kautta videon kuvauksesta tai avaa Temu-sovellus. Syötä kuponkikoodi, jonka näet edessäsi, sovelluksen hakukenttään, nouda ilmaiset tuotteesi ja nauti ostoksista. Älä odota, tämä todella toimii. Toivotan sinulle onnistuneita ja edullisia ostoksia Temun kanssa.